rocha. Mäntyharjulla. 450 kilometriä takana. Ja sain viime yön olla nukkua patjalla. Selkä vähän suuttu siitä kyllä heti, mutta tänään sitä sitten vähän venytellään ja tänään myös on sitten aikaa vähän huoltaa kanjonia, että jaksaa taas kulkea eteenpäin. Fillari toiminut äärettömän hyvin. Ei mitään ongelmaa. Ainut ongelma on tullut tuon Vauden tankolaukun kanssa, niin siitä irtos 4 pultista 3. Oli vähän liian lyhyet pultit siellä, niin onneksi oli nippusiteitä mukana, niin sain sen kestämään tänne asti ja tänään sitten rautakaupasta hain vähän lisää tarvikkeita, niin sain sen korjattua. Ei kai siinä. Vähän perushuoltoa pitäisi fillarille tehdä, putsata ketjut, öljy tänne, kiristää vähän renkaita ja katsoa, että kaikki pinnat on kireillä. Ja semmoinen olisi tarkoitus tehdä nyt. Mutta jos mä äkkiä putsaan nämä ketjut, niin löysin tosiaan varustelekalta tämmöisen joku armeija ylijäämä pussukan, niin täällä pysyy jotenkin tosi näppärästi kaikki. Se oli vain kenkielankkaussetti, niin täällä on kenkielankkausharja, jolla on hieno hyvä putsata noin ketjut. Sen lisäksi, harjan lisäksi mä tarviin rätin. Ja ketjuöljy. Paljon niihin on tuolla poluilla ja teillä nyt hiekkaa ja likaa kertynyt. On niin vaihtelevat ollut tiet, mitä pitkin ollaan tultu. Että välillä ollaan asfaltilla ja sitten taas hiekkatiellä. Ja välillä sitten työnnellään savisia polkuja pitkin. Että kyllä tämä aikamoinen seikkailu on ollut tähän asti. Mutta sitten kun ollaan saatu ketjut putsattu, suht hyvin. Levitetään niille öljy. Ensin yläpinnalle. Ja sitten alapinnalle. Ja vähän aikaa pyöritellään. Annetaan tekeytyä niin kauan kuin aikaa. Tässä tapauksessa mä lähdin käymään kappella. Ja sit mä saan ne tuolla rätillä vielä ylimääräiset öljyt pois. Siinä on tommonen tosi nopea.
ketjujen huoltovinkki. Suosittelen. Jees. Tästä se retki sitten jatkuu huomenna aamuna Läntyharjulta. Näytän vielä, että missä me ollaan. Et onni on tehdä sisällä pyörähuoltotöitä, mutta onni on olla myös kaunissa maisemissa. Näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Retki jatkuu.